Moikka syötä! Tänään mä esittelen mun primet. Ja joo. Tässä on tää sininen. Tää oli mun ihan eka. Sitten tää oli mun toka, tää punainen. Ja nää on järjestyksessä. Nämä mä sain tuolta ihan Prismasta. Lähiprismasta. Mutta nämä 4. Tämä oli sieltä, mikä sen kaupan nimi oli? Joku K-Market siellä sun mummolan lähellä. Niin. Mm. Ja sitten tää oli sieltä samasta kaupasta, Metamoni. Mm. Ja sitten tää oli keskustasta. Joo, sieltä juna-aseman karkkikaupasta. Mm. Vähän yllättäen löydettiin. Niin, ja sitten tääkin oli sieltä. Joo, se on hieno. Joo. Mikä on sun suosikki? Ai, maulta vai näöltä? Ihan mitä vaan. No ehkä maku oli paras ehkä tässä. Joo. Ehkä. Ja sitten ehkä hienoin on tää. Mm. Se on kyllä hieno. Yes. Heippa!